haitoista ja hyödyistä voidaan sanoa siinä vaiheessa, kun lääke tulee markkinoille? No silloinhan se aineisto on aika rajallinen. Silloin tiedetään, hyödyistä tiedetään niin kuin aika hyvin niistä lyhyen aikavälin hyödyistä. Mutta sellaisissa lääkehoidoissa, jossa on tarkoitus hyvin pitkäaikainen vuosia tai elinikäinen lääkehoito, niin siinähän me usein tiedetään vaan niistä lyhytaikaisista ja sitten se loppu jää tuntematta, että miten se sen niin kuin potilaan ennusteeseen oikeasti sitten vaikuttaa. Sehän aika harvoin voidaan tietää. Eli haitta- ja vaikuttavuustieto myyntiluvan myöntämishetkellä on lähtökohta, ei lopputulos. Juuri näin. Näin se on. Niistä voidaan ikään kuin mekanismien perusteella yrittää ennustaa jotakin, mutta se lopullinen tieto saadaan sitten vasta, kun niitä oikeita tuloksia on. Et tieteellinen tietohan ei ole sillä lailla niin kuin ikään kuin absoluuttisesti oikeaa johtavaa, että sehän sisältää koko aika niin kuin erilaisia havaintoja, uusiakin havaintoja, jotka jotkut osoittautuu vääriksi samalla lailla kuin ne vanhemmatkin on osoittautunut. Pitäisikö lääkkeiden käyttäjien sitten paremmin ymmärtää, että he ovat osa tällaista lääketutkimusta ja hoidollista kokeilua? No, se on ehkä vähän kärjistetty näkemys siitä, että kyllähän se tietopohja aika hyvä on, mutta tietysti se on hyvä ymmärtää, että ne päätökset joudutaan aina tekemään niin kuin sen hetkisen parhaan tiedon valossa. Ja ne voi osoittautua jossakin toisessa ajahetkessä niin kuin toisenlaiseksi. Vääriksi. Mitä silloin pitää tehdä, kun ne osoittautuvat vääriksi? No silloin pitää muuttaa niitä hoitostrategioita sen parhaan tiedon mukaisiksi. Me joudumme aina kaikenlaisessa yhteiskunnallisessa päätöksenteossa toimimaan sen parhaan tiedossa olevan ennustemallin mukaisesti. Muutenhan me voitaisiin yhteiskunnassa tehdä päätöksiä aina vasta jälkikäteen. Jos me oltaisiin niin konservatiivisia ja haluttaisiin olla varmoja, niin me käyttäisimme nyt lääkkeitä, joita muissa maissa on käytetty 60- ja 70-luvulla. Semmoinen epävarmuuden sieto on pakollinen osa tätä asiaa. Niin ei voi ajatella niin, että jossakin muualla käytetään ensin parikymmentä vuotta ja sitten me vasta uskallamme lähteä. Niin, ja kun siinä kuitenkin on yhtä suuri mahdollisuus siihen, että me menetämme sen koko parinkymmenen vuoden terveyshyödyn. No miten sitten tämä tieto ja fakta, niin miten tämä pitää ottaa huomioon tämmöisissä massiivisissa yhteiskunnallisissa satsauksissa, esimerkiksi kansantautien kemialliseen ennaltaehkäisyyn? Se onkin aika vaikea kysymys ja siinä joudutaan tasapainoilemaan sen välillä että ennen kuin joku lääke hyvin massiivisesti otetaan käyttöön, niin ei voida olla niin kuin aivan siellä alkumetreillä, vaan jotakin jo ainakin viitteellistä tietoa sitä ennustevaikutuksesta olisi hyvä olla, koska muuten voidaan joutua huonoille teille. Mikä on lääketurvan viranomaisen näkökulmasta se riittävä määrä sitä uutta haittatietoa esimerkiksi, joka kumoaa sen vanhan tutkimustiedon ja ne vanhat hoitokäytännöt tai hoitosuositukset? No lääketurvan viranomainen ei itse asiassa päätä mistään hoitolinjoista. Lääkeviranomainen hyväksyy lääkkeet ja niiden käyttötarkoitukset ja sitten itse asiassa ne hoitosuositukset, joiden perusteella niin kun tehdään, niin tapahtuu paljon sitten niin kun toisaalta siellä niin lääketieteellisen yhteisön piirissä ja toisaalta sitten sitä jossain määrin ohjaa sitten korvausjärjestelmät ja sellaiset asiat. Kiinnostaako lääketurvaviranomaista tieto siitä, että miten kansantautien tämmöinen kemiallinen ennaltaehkäisy, niin miten se on väestötasolla toiminut, tämmöistä väestötason tutkimusta? Kyllä, se ehdottomasti kiinnostaa. No onko sellainen tekeillä? Sellaisia erilaisia on varmasti tekeillä. Mutta me emme ole niiden tilaajia. Meillä ei ole resursseja tehdä sellaisia itse, vaan ne on sitten asioita, joita sitten joko tehdään muiden
muiden julkisella rahoituksella yliopistojen puolella tai sitten teollisuus tekee osana sitten näitä riskinhallintasuunnitelmia sellaisia.